Tervehdys. Täällä ollaan vielä elossa. Joo, vaikka en ole kahteen päivään video tehnyt. Tai itse asiassa tänäänhän mä oon kuvannut My Day-pätkää, joka tulee sitten joko huomenna tai maanantaina linjoille. Joo, semmoista. Kaikki on ihan hyvin ja elämä on mukavaa. Mitenkäs teillä lauantai-ilta on lähtenyt siellä menemään? Mä kävin katsomassa, kun Dynamo pelasi Bonovoa vastaan. Vastauksen saatte tietää My Days. Jep. Mutta hyvää lauantai-illan jatkoa teille kaikille. Älkää sählätkö, pitäkää hauskaa. Ja muistakaa, be awesome.